Lastensairaalan ja kloonien yhteistyö on ehtinyt vakiintua jo useiden vuosien ajan, mutta uutta on se, että kotimaista tieteellistä tutkimusta kloonitoiminnan vaikuttavuudesta potilashoitoon ei aikaisemmin ole ollut. Kansainvälisten tutkimusten perusteella on kohtalaisen paljon näyttöä siitä, että taide ja taiteen mukaan liittäminen potilashoitoon vaikuttaa hyvin myönteisesti fyysiseen ja psyykkiseen terveyteen ja edistää hyvinvointia osana hoitoa ja paranemisprosessia. Opetus- ja kulttuuriministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön hanke mahdollisti lastensairaalalle tärkeän ja tutun toiminnan tutkimisen tieteellisten menetelmien avulla. Tämä kokeilu on vaikuttanut tosi monella tapaa meidän sairaalakloonien toimintaan. Meidän normaali toiminta tapahtuu niin, että mennään pareittain, kuljetaan ja kohdataan lapsia ja perheitä. Niin tässä toimenpiteessä avustavassa klooneriassa niin me päädyttiin heti alkuvaiheessa siihen, että yksi klooni pystyy paremmin kohtaamaan näissä toimenpidetilanteissa ja koko sen päivän aikana, esimerkiksi kun lapsi tulee leikkaukseen. Sairaalakloonit on jo vuosien ajan tuoneet iloa lapsipotilaille HUSissa, mutta toistaiseksi tähän mennessä vaikuttavuusarviointia tästä toiminnasta ei ole tehty. Nyt päästiin tutkimaan, miten kloonitoiminta vaikuttaa pienen potilaan ja koko perheen kokemukseen sairaalassa. Onko toiminnalla aidosti vaikutusta hoitotoimenpiteen onnistumiseen? Haluttiin tutkia myös sitä, voisiko kloonitoiminnalla olla positiivisia kustannusvaikutuksia. Yhteistyö sairaalan henkilökunnan kanssa, hoitajien ja lääkäreiden kanssa, niin se on lisääntynyt ja muuttunut. Ja sen toivoisi jatkuvan myös tämän yhteistyön ja sen kehityksen. Tutkimuksista on saatu jo alustavia tuloksia ja niiden perusteella vaikuttaa varsin vahvasti siltä, että sekä lapsipotilaat että perheet kokevat kloonitoiminnan varsin myönteisesti näissä tilanteissa. Mitä tämä projekti on aiheuttanut esimerkiksi mulle, on se, että näkee vahvemmin sen perusajatuksen, miksi me ollaan täällä sairaalassa. Että me ollaan täällä kohtaamassa ne lapset ja perheet sellaisina kuin he sillä hetkellä on. Tämä hanke on ollut pioneeri taiteen vaikuttavuuden mittaamisessa ja toivoa sopii, että voidaan yhdessä edistää erilaisten taideelementtien liittämistä mukaan terveyden ja sosiaalihuollon palveluihin.